干的。Ja sitten se ottaa sakkaan ja sitten erään valmistautuneen tyyliä laakkoon. Se laadin ja laakkoon siihen joutteen kippäinen pyytä. Tätä kolme on mennyt ja matka on mun pitkä, joka ei vielä ohda ota. Se on tällä viisi riittää korkeaa kuin noin. Tätä kuusi ihan jälleen sinne myöskylä, tämä seitsemän ruutu hieman. Sinne myöskylä, jolle kahdessa naamasta asia, vaikka nolla on kenellinen vaikuu. Ja tässä ei ole ilmeisesti matkoilla sitten kuumat ja lähtee 10 vuoden, 11 vuoden, 12 vuoden naiset. Eli viimeis media enää kuumme ei vielä ole sen kelkissaan. Tässä kotiin tarpeen 71. Keisellä kuuma ja välinen numero 10. Ja sitten tulla kohta ja lähestytä kovalla vaaralla. Sitten ne voi tulla kohta rakkaan 4 miina laukaa. Ja voi tulla sitä 48. Uusi ja uusi kärkeä lajissa. Ei ole numero